ne katsojat saavat äänestää, ajautuuko yön aikana rantaanne teippirullia vai vihollisrosvojoukuilta kaadannut kaljakoriin. Hyvä hybridi! He valitsivat kaljakoriin. Totta kai! Terveisin Big Brother. Yes! Ulkokänne. Kaljaa mun pisse! Ei vittu! Ei perkele hybridi TV mulkut on ihan vitun parhaita! Nois! Nois! Oi saakeli, pikku pöhinät päälle! Pöhinät! Pöhinät! Aurinkokin paistaa! Pisse! Ai nois! Ai vittu! Ei oo! Saako tuolta on kolme ainakin. Ai perkele! Kaikki. Aamubisset! Ei jumalauta, nuo hybridi-TV-katsot on kyllä parhaita.